No niin, haastattelussa Velhojen päävalmentaja Jani Lipsanen. Taululla 5-3. Teidän voittolukemat, aika hyvä kenraali playoffeja ajatellen. No ihan kohtalaisen hyvä peli oli, että pelkäsin vähän etukäteen, että onko riittävästi nälkää tähän peliin, mutta hyvin pojat osti sen ajatuksen siihen, että tämä on playoff-kenraali tosiaan ja vähän sellaista myös Laspi on kuitenkin yksi niistä mahdollisista vastustajista, vielä ei tiedä kuka sieltä tulee, niin haluttiin myös hakea vähän niin kuin henkistä asetelmaa, sitäkin mahdollisuutta silmällä pitää. Mikä sun mielestä tänään käänsi pelin teille? Jaa, ehkä me oltiin kuitenkin sitten pikkusen tarkemmin tuolla puolustuspäässä, että vaikka meilläkin niitä nukahuksia sattui, niin ehkä sitten just ton verran vähemmän. No ennakoin vähän playereita. Nyt niin kuin sanoit, että saatetaan hyvinkin kohdata viikon päästä uudestaan. Se on jopa ehkä aika todennäköistäkin, mitä tuossa on itse katsellut mahdollisia valintoja, mutta koskaan ei tietysti tiedä, mitä sieltä kukakin valitsee. Mutta ennakoin vähän playereita. Eka kerta divarissa. Miten sä näet, onko hyvä vai huono juttu? No totta kai, kun sieltä 7 lähdetään, niin hyvä juttu. Että muuten olisi kausi tässä, niin nyt päästään tätä kliimaksia vetämään. Ja moni hyvä joukkue, sen kausi ei tosiaan lopu tähän, vaan päästään vielä vääntämään. Ja nämä on kuitenkin sitten mun mielestä niitä pelejä, jotka myös mie sillä henkisellä puolella pelaajia eteenpäin. Esimerkiksi Laspin nuoret pojat pääsee vääntämään painetilassa, samaten meidän pojat, niin ehdottomasti hyvä juttu. Hyvä, kiitoksia Jani. Katsotaan reilun puolen tunnin päästä puhelin soi ja on valintojen aika, niin katsotaan ketä sitten sieltä kohdataan. Jes, näin tehdään. Hyvä, kiitos. Sitten haastattelussa Velhojen Iiro Lankinen. Tänään ainakin yksi maali, tuliko muuta tehoja? Ei tainnut tulla. Yksi YV:llä. Aika nihkeä peli oli. Tässä on hauskuutta herättänyt pelin alla. Joulukuussa alkanut pikku sanailu ja tänään sitten päättyi pelimiehen ratkaisu, eli toit meidän kapteeni Vileenille uudet villasukat, niin kerro vähän minkälaiset toit? Siinä oli ihan pitkä prosessi ja niillä oli, että pari viikkoa niitä virkattiin siinä, oli mulla vähän jeesiäkin siinä, että ei omat kädet ei ihan siihen kuitenkaan taivu, mutta yön pikkutunnille meni ja myöhästyin bussista nukuin pommia. Jätket tuli hakemaan sitten kotipihasta, mutta ihan silleen säärenmittaiset harmaat villasukat. Pysyy kyllä lämpimänä varmasti. Arvostan. Tänään voititte 5-3. Hyvä kenraali teille playereita ajatellen. Niin kerro vähän tän illan pelistä. No, yllättävän hyvä peli meiltä, että saatiin aika hyvin peittyä kaveri pois paikalta. Että puolustus ainakin toimii ja viimeistely oli aika semmoista keskivertoista. Mutta hyvä puolustuspeli meiltä ja ihan hyvä kenraali. Että ei kyllä niin kuin olisi voinut mennä huonomminkin, että hyvä peli oli meiltä. No sitten on viikon päästä jo playoffi hulinat päällä ja voi hyvin olla, että Velhot ja Laspi kohtaa viikon päästä. Sitähän ei koskaan tiedä, että valinnat on kohta edessä, niin mitä itse veikkaat, ketä saatte vastaan? No en halua veikata, aika kliseinen, että en halua veikata, mutta ihan sama kuka tulee, niin täysillä mennään ja kaikki me tehdään, että ollaan finaalissa ja sieltä kaidataan sitten liiga nousu paikka, mutta Ei olisi pahitteeksi vaikka Laspi tulisi. Hyviä vääntöjä, hyviä fyysisiä vääntöjä. Sinänsä ei ole väliä, että kuka tahansa tulee, niin me pistetään se kyllä lauluun. Okei, jäädään kuulolle. Kiitoksia Iiro. Kiitos. Sitten haastatellaan oranssien numero 6 Heikki Hätöstä, joka teki tänään paluun divarikentille loukkaantumisen jälkeen. Miltä se meno maistuu? Hyvältä maistuu, että ihan ei mitään. Hyvin pääsi peliin mukaan. Oli kuin pikkupoika kauden ensimmäisessä pelissä, että hienoa oli. Tuntuuko loukkaantuminen vielä paikoissa vai onko taakse jäntä elämää? Kyllä tässä ollaan ihan täydessä iskussa, että ei tuntunut missä. Ja tuskinpä tänään olisi riskeerattukaan, jos jotain olisi, kun playerit on kuitenkin ovella. Kyllä. Velhot voitti tänään 5-3. Mikä ratkaisi peli? Varmaan tuossa viimeistelystä, kyllä meilläkin oli siinä paikat iskee maalit, että varsinkin toisessa erässä muutama hyvä paikka tuhlailtiin, että mä luulen, että siinä oli ehkä se isoin. Muuten aika tasainen vääntö, tuommoista hurlumme heitähän toi jo. No mitä odotat viikon päästä alkavilta playereilta? No odotan, että on hyviä matseja, varmaan aika tällaisia, mitä tänään oli, kovatempoisia ja on niinku kova tahtotila kaikilla ja uskon, että on tupa täynnä ainakin meillä lauantaina Lahdessa ja toivon ja
kaikki tota paikan päälle sinne kattoo huippu säbää, niin saadaan hienot tota divariaika playerit. Hyvä ehjä, treeniviikko alla ja lauantaina mennään täysille. Juuri näin. Kiitos. Kiitos. Sitten tentattavana LASP-valmentaja Jussi Sihvonen ja 5-3 Velhot voitti. Kerro vähän ekana tuosta pelistä, mikä sun mielestä ratkaisi tänään voiton kuopiolaisille. Joo, kyllä mä sanoisin, että vastustaja oli tänään tuon himpun verran niin terävämpi ratkaisupaikoissa. Ja sitten se, että me tiedettiin, että sieltä tulee kova karvaus päälle ja muuta, että siinä me oltiin vähän ykköserässä. Pikkasen liikaa ihmeteltiin, mutta päästiin siihenkin sitten messiin mukaan, mutta pienet asiat ratkaisee nämä tiukat pelit ja tänään vastustaja oli ton verran terävämpi, että en lähde syyttänyt Kaapoa tai mitään muutakaan tässä näin, että se oli vähän niin kuin kaikessa tekemisessä se pieni askel jäljessä näkyi niin kuin läpiottelu ja siihen toi ratkesi sitten ja kyllähän toi vähän silleen, että aina kaksipiippunen juttu, että jouduttiin pikkasen katselemaan tulospalveluakin tuossa lopussa, että niin vähän katseltiin, että mitä muualla on sitten tilanteet ja sen takia tuossa lopussa ei välttämättä ehkä ihan viimeistä rutistusta laitettukaan tuohon noin taka-ajoon. Että hyvää pelaamista mun mielestä kaikin puolin muuten, että niin saatiin esimakuun playereista taas ja niin varmasti hyvää dataa joukkueelle. Että siinä oli kumminkin tuleva playoff-joukkue myöskin vastassa, että tiedän vaikka jossain vaiheessa sitten pelattaisikin heitä vastaan. Että. Niin, heitä pieni kommentti siitä. Viikon päästä alkaa ja tänään puolen tunnin päästä valitaan vastustajia, niin mitä veikkaat, miten parit menee? Mä oon huono veikkailemaan tässä noin, mutta ihmettelen, jos ei Steelers ota Virmoa, että jos ei Virmoa kelpaa sinne, niin Blue Fox menee sitten niin varmasti Steelers silleen, että mä ennustan, että se menee silleen, että Steelers ottaa Virmon, M-tiimi ottaa Blue Foxin, meille tulee Velhot ja sitten Lovisan tuuri ja Vaasa sitten vääntää keskenään siellä, että tämä on aika tämmöinen idiootti varma tällä hetkellä, mutta katsotaan, jos tulee yllätyksiä, että ihmettelen tosiaan, että jos Steelers liiaksi pelkää sitä Virmoa, mutta ei sillä oikeastaan väliä, että se kierros on pakko selvittää, jos meinaa jotain tavoitella ja divarin playereissa on varmasti 8 parasta joukkuetta tällä hetkellä ja kaikki ne on kovia, että kyllä siellä voi tulla ekalla kierroksella heittomerkeissä suurikin yllätyksiä, että ne on maalin pelejä, ettei siellä kukaan niin kuin puolivaloilla mene jatkoon. Että. Tänään tuli kärsää, mutta onko oranssien osalta niin, että tästä eteenpäin pelkkiä voittoja? Joo, meillähän tuossa oli, että puhuttiin, että kauden tavoite on playoffit ja ollaan pelattu hyvä runkosarja. Siitä voidaan olla iloisia, että ollaan onnistuttu sen osalta ja on ollut raikas tekemistä koko kausi, mutta se, että tämä kevät on sitten niinku niitä voittaja-aikaa, että et kyllä tässä näin nyt sitten lähdetään nauttimaan, ei lähdetä yhtään peruuttelemaan, lähdetään ottaa kaikkia, että kyllä meillä on se, että selkeästi katsotaan mihin tällä junalla päästään ja kaikkea me tehdään sen eteen, että mitään ei jää kentällä, se voi luvata, että ei valmentajilta eikä myöskään pelaajilta, että kaikkea me tehdään ja katsotaan miten pitkälle se riittää ja kyllä mä uskon, että se riittää pitkälle. Enempää ei voi vaatia. Näin se voi, että jos tekee kaikkeensa, niin se on niin ainut mikä merkkaa. Että. Hyvä, kiitos Jussi. Yes, thanks.